No niin, morjesta. Voitaisiin puhua vähän suunnistamisesta. Jonkunlainen suunnistustaitohan olisi hyvä olla tietysti ihan kenellä tahansa ihmisellä, mutta retkeilijälle se on tietenkin erityisen hyödyllinen, koska se avaa ihan uuden maailman tutkittavaksi, että ei tarvitse olla riippuvainen sitten valmiiksi merkatuista reiteistä ja voi kulkea sitten missä haluaa omia polkujaan ja ihan uudet seikkailut niin kuin aukeaa sitä kautta, että se on tosi kova juttu kyllä ja itse pidän tosi suuressa arvossa niin kuin suunnistustaitoa. Se on tosi laaja aihe, siihen liittyy niin kuin tällä äkkiseltään, jos mietitään, niin kartanlukutaitoa, kompassin käyttöä ja sitten ylipäätään niin kuin semmoista ymmärrystä maastosta tarvitaan, että mikä olisi niin kuin hyvä reitti, koska eihän se suora reitti yleensä ole missään nimessä niin kuin se paras reitti. Ja siihen liittyy paljon muuttujia ja sitten säätilat tietenkin vaikuttaa myös paljon siihen, että minkälaista se kulkeminen ja suunnistaminen sitten loppujen lopuksi on. Ruvetaan käymään näitä läpi ja tästä tulee niin kuin semmoinen johdatus aiheeseen ja sitten seuraavassa osassa tehdään sitten kunnollinen harjoitus maastossa, että luetaan maastokarttaa ja mennään kompassin avulla sitten maaston läpi, mennään semmoiseen paikkaan, mikä on mullekin ihan uusi, niin siitä tulee semmoinen vähän parempi ja aidompi niin kuin harjoitus sitten. Ja käydään nyt vähän yleisemmin läpi näitä juttuja ja mä kerron, että miten mä oon niin kuin päässyt ylipäätään alkuun tässä suunnistamisen opettelussa. Vähän kuumaa kahvia tästä lämmikkeeksi. Mä oon itse alun perin alkanut enemmän retkeilemään semmoisen kaveriporukan mukana ja siinä porukassa oli yksi ihminen, joka selkeästi niin kuin osasi lukea karttaa ja suunnistaa ja se aina tiesi, että mitä kautta mennään ja mihin mennään ja näin. Ja siinä kävi sillä lailla, että vaikka me kuljettiin niin kuin yhdessä vuosia, niin mä en oikein niin kuin oppinut mitään koskaan siitä kartan lukemisesta ja suunnistamisesta, että kaveri aina tiesi niin kuin paikat ja reitit, niin jäi vaan vähän niin kuin sivusta seurailijaksi siinä sitten. Myöhemmin sitten se meidän porukka hajosi, että ihmiset sitten, kenelle nyt tuli mitäkin elämässä ja yhteiset retket jäi, mutta itselleni oli jäänyt kuitenkin kova into niin kuin retkeilyyn ja halusin pitkille vaelluksille ja näin. Ja mä sitten sisuinnuin, että mä haluan oppia niin kuin suunnistamaan ja muutenkin kaikki nämä niin kuin oleelliset taidot niin kuin itsenäisesti tekemään ja aloin sitten harjoittelemaan ja se suunnistustaito on kyllä varmasti yksi niin kuin isoimpia asioita, mikä siinä sitten oli niin kuin opeteltavana, että pystyy sillain niin kuin itsenäisesti ja omatoimisesti kulkemaan. No mä hankin alkujaan avuksi sitten tämmöisen GPS-laitteen. Tämä on Garmin eTrex 20 ja tämä on jo käsittääkseni myynnistä poistunut vanhempi malli. Tämä oli siihen aikaan, kun mä ostin tämän, niin tämä oli edullisin kepsi, mihin sai kunnollisen maastokartan asennettua. Ja mulla onkin tässä muistikortilla koko Suomen maastokartta asennettuna ja tämän kanssa mä oon kulkenut todella paljon ja tämä mahdollisti sen, että pääsi tutkimaan ihan mitä tahansa paikkoja ja polkureittejä ja ei ollut huolta siitä, että muistaako jokaisen käännöksen oikein takaspäin tullessa, kun pystyi tästä sitten lunttaamaan, kun tämä tallentaa reitin. Ja jos oli niin kuin lähtö- ja päätepiste ja jotain välietappiakin laittanut valmiiksi tänne, niin tämän kanssa oli ihan hyvä kulkea. Ja tämä on ollut kyllä yksi merkittävämpiä niin kuin hankintoja meikäläisen retkeilyharrastuksen saralla, että tämä avasi tavallaan ihan uuden maailman sitten kuljettavaksi. Mulla oli kuitenkin aika nopeasti sitten ajatus niin kuin oppia myös tämä perinteinen tyyli, eli kartalla ja kompassilla suunnistaminen. Ja tämä laite jäi sitten enemmän niin kuin semmoisiksi varalaitteiksi. Mulla oli tämä niin kuin mukana monesti, mutta en mä edes laittanut tätä päälle. Että mä sitten vaan jos oli niin kuin pakko, niin käynnistin tämän ja niin kuin tarkistin sijaintini sitten tämän avulla. Selkeästi huonoin puoli tämmöisessä käsikepsissä on tämä pieni näyttö, että tästä on tosi hankala niin kuin selata ja lukea karttaa sillain niin kuin laajemmin, että jos vaikka miettii seuraavan päivän reittiä tai jotakin, niin se on hankala tästä niin kuin sitä lukee, että ilman muuta ainakin vaellusreissuilla sitten pitää olla mukana niin kuin erikseen kartta, josta pystyy tutkimaan sitten paremmin niin kuin laajemmin sitä aluetta. Tännehän ilman muuta kannattaa tallentaa jotain kiintopisteitä tähän kartalle, niin on helpompi sitten kulkee niiden välillä tai miksei vaikka koko reittikin valmiiksi piirtää tähän sillä lailla, että seuraa niin kuin tämän laitteen kanssa vaan sen sitten. Mutta siinä on just se huono puoli, että siinä ei kyllä niin kuin hirveästi opi sitä maaston lukemista, että jos täällä on joku valmis viiva kartalla ja sä vaan seuraat sitä, niin tämä ehkä vähän niin kuin väärällä tavalla opettaa riippuvaiseksi tästä laitteesta. Hyvä puolihan esimerkiksi älypuhelimeen verrattuna tämmöisessä on, että tämä kestää kylmää tosi hyvin, tai ei ole niin kuin missään pakkasessa koskaan pettänyt meikäläisillä ainakaan, että ihan eri maailmasta sen suhteen kuin älypuhelimet. Ja
Tässä kestää patterit siis vaelluksella semmoisen 5-7 päivää. Ja sitä pidetään tietenkin päällä vaan silloin, kun niin kuin suunnistetaan ja kuljetaan, että muina aikoinahan tätä kannattaa pitää kiinni. Kartanlukutaitohan se on melkeinpä tärkein yksittäinen taito tässä suunnistamishommassa ja harjaantuneemmat kulkijat sitten kulkeekin melkeinpä pelkästään kartan kanssa, että lähtösuunta katsotaan kompassilla ja matkan varrella tietysti tarkistellaan sitä suuntaa, ainakin jos on niin kuin minä, että helposti putoo kartalta ja näin, niin kannattaa usein tarkistella, mutta pääasiassa kuljetaan niin kuin maaston muotoja hyväksi käyttäen ja karttaa lukien ja sillä systeemillä pärjää kyllä hienosti ja oppii niin kuin aidosti ymmärtämään sitä maastoa ja yhdistämään niin kuin kartan ja maaston. Se olisi niin kuin ainakin mun mielestä niin kuin se olennaisin juttu tässä. Totta kai voidaan suunnistaa myös kompassisuunnalla, otetaan suora linja A:sta B:hen. Siinä on vaan se ongelma, että se suunta täytyy ottaa aina uudestaan, että jos sä kierrät vaikka jonkun mäen tai niin kuin jonkun järven, niin sun täytyy ottaa se suunta aina uudelleen. Eihän se enää pidä paikkaansa sitten, kun sä oot niin kuin poikennut siitä reitiltä. Maastokartassa on ihan tosi paljon informaatiota. Siellä on kaikki korkeuskäyrät ja niin kuin maastokuvaus tavallaan, että onko suota vai metsää vai kalliota. Siinä on ihan tosi paljon informaatiota. Ja karttaa kun ruvetaan lukemaan, niin olennaisin asia on toi mitakaava. Että esimerkiksi tämä mun UKK-kartta on 100 tonniin. Eli 1 sentti kartalla on 1 kilometri maastossa. Ja sitten mulla on tässä Salamajärven kartta. Tässä on 2 eri mittakaavaa. 1 25 tonniin, eli 4 senttiä kartalla on 1 kilometri maastossa. Se on ihan tosi hyvä suunnistuskartta sitten jo. Se on todella yksityiskohtainen se kartta. Että tänne 100 tonnin mittakaavaan ehkä hukkuu sitten jo yksityiskohtia. Että jos lähtee ihan uudelle alueelle, mikä on entuudestaan tuntematon, niin tämä 1 25 tonniin ja 1 50 tonniin on ehkäpä järkevimmät mittakaavat sitten. Nyt jos katsotaan vaikka tätä UKK-karttaa, ja siellähän on paljon polkureittejä, kun siellä on kuljettu niin paljon vuosikymmenten ja vuosisatojen aikana, ja ei niitä reittejä ole sinne kukaan erikseen käynyt tekemässä, vaan ne on muodostunut sinne, mistä ihmiset on mieluiten kulkenut, ja nämä reitithän seuraa siis täällä niin kuin maaston muotoja, jokia, ja sitten huippujen välistä tossa vaikka menee, siinä on käytetty kiintopisteinä noita huippuja, ja tuohon on muodostunut reitti. Ja tällä lailla nämä, niin kuin, se on ihmisen luontainen tapa kulkea niin kuin niiden maastonmuotojen myötäisesti ja tavallaan etsiä sieltä se helpompi reitti. Palataan sitten tarkemmin kartan lukemiseen ja suunnan ottamiseen ja reitin valitsemiseen ja näihin juttuihin sitten siinä toisessa osassa, kun tehdään suunnistusharjoitus. Ja maastokartan symbolithan kannattaa opetella, jos ei niitä vielä osaa. Ja niitä voi kerrata, jos on päässyt unohtumaan, että ihan googlettamalla löytyy maastokartan symbolit, että vaikka mitä eri värit tarkoittaa maastokartassa ja miten ne korkeuskäyrät menee ja mikä on lehtimetsän merkki ja mikä on niin kuin havumetsän merkki ja tällä lailla, että maastokartassahan on siis tosi paljon informaatiota kyllä. Kompassillahan se oikea kulkusuunta sitten löytyy helposti ja tässä on mun kompassit, nämä on kaikki suomalaisen suunnon kompasseja ja tämä on vanha marssikompassi 30-luvulta. Tällaisilla on suunnistettu aikanaan sitten vähän tiukemmissakin tilanteissa. Ja sitten tämmöinen niin kuin levykompassi. Tämä on tämä niin kuin tavallinen retkeily- ja suunnistuskompassi. Tällä saadaan sitten helposti se suora linja A:sta B:hen, kun tässä on tätä levyä. Ja tässä on myös suurennuslasi sitten. Ja tämä on kuitenkin mun suosikki Suunto Clipper, tämmöinen pikku taskukompassi. Mulla on aina kotiavaimissa tällainen. Sitten mulla on usein vaelluksella niin kuin jossain repun pohjalla vielä varalla tämmöinen, että jos onnistun tunaroimaan muut suunnistusvälineet sitten hävöksiin, niin mulla on aina niin kuin varalla. Ei maksa paljon ja on hyvin niin kuin luotettava ja pätevä peli kyllä. Nämä kaikkihan on siis herkkiä kylmälle, että jos on kova pakkanen, niin sitten mä ainakin suosiolla pidän näitä jossain niin kuin lämpimässä, että tämmöinen pikku klipperi menee tuossa niin kuin housun taskussa ihan huomaamattomasti ja se pysyy niin kuin notkeena, että jos se pääsee jähmettymään kylmässä, niin se levy ei välttämättä liiku sitten kunnolla tuossa kompassissa enää, että se täytyy kyllä huomioida. Kompassiahan luetaan tietenkin ainoastaan niin, että se on vaakatasossa ja kannattaa vähän niin kuin heilauttaa sitä, jotta se neula tai levy liikahtaa siellä, niin se varmasti sitten löytää oikean suunnan. No nykypäivän ihmisellähän on tietenkin suuri kiusaus käyttää älypuhelinta kaikkeen, kun meillä on muutenkin nämä joka paikassa mukana ja ei siinä mitään, näissähän on ainakin uudemmissa puhelimissa on GPS ja GLONASS kaikissa, mitkä on samat tekniikat kuin tuossa erillisessä kepsissäkin.
Ei siinä mitään, mutta älypuhelimella suunnistamisessa täytyy kyllä huomioida muutama juttu. Ja ensimmäinen tietysti on se niin kuin kylmän kesto, että puhelimien akut hyytyy erittäin helposti nollan alapuolella ja se täytyy niin kuin huomioida. Ja mulla on monesti taskussakin, niin kuin rintataskussa esimerkiksi kylmettynyt se puhelin, että se pitäisi olla vielä niin kuin takin sisäpuolella tavallaan jossain niin kuin lähempänä kehoa vielä, että helposti taskussakin kylmettyy se akku. No ylipäätään sitten, kun puhelintahan käytetään muuhunkin, niin sitä akkua voi ruveta kummasti kulumaan niin kuin enemmän kuin mitä oli ajatellut. Ja sitten se on huono, jos tuolla jossain takamailla kulkiessa loppuukin akku kesken. Toinen juttu niin kuin kartan lukemisessa puhelimesta, niin se on mun mielestä tosi huono, että tässä kun koko ajan zoomailee sisäänpäin ja ulospäin, niin silmä ei totu niin kuin siihen mittakaavaan. Että kun lukee tuommoista tavallista karttaa, niin sun silmä niin kuin harjaantuu siihen mittakaavaan ja sit oppii jo helposti niin kuin ymmärtämään, että kartalla tollainen välimatka, niin maastossa se on tollainen välimatka. Että tässä se niin kuin muuttuu koko ajan, kun zoomailee tuota karttaa, niin ei sillä lailla niin kuin silmä harjaannu siihen. Joo, en mä sinällään nyt mitenkään vastusta älypuhelimen käyttöä suunnistamisessa. Kyllä mä itsekin niin kuin lähiretkillä käytän ja näin, mutta siinä tosiaan kannattaa kyllä huomioida noin muutamat jutut. Mulla on itsellä käytössä tämä ilmainen maastokartat-sovellus ja tässä pitää huomioida vielä sit se, että tämähän ei pidä muistissa mitään kovin isoa karttaa kerrallaan, että tämä on riippuvainen myös puhelinyhteydestä sitten, että se lataa lisää sitä karttaa sieltä, että tämä ei niinku toimi puhtaasti GPS- ja GLONASS-yhteydellä pelkästään. Suunnistamisessahan ei nyt varmaan koskaan ainakaan liian hyväksi pääse tulemaan ja itse en ainakaan ole missään nimessä mikään täydellinen suunnistaja. Mä teen virheitä, huolimattomuusvirheitä, mutta mä löydän kyllä aina perille ja mulla on luottamus siihen, että mä löydän perille ja se riittää niin kuin mulle, että mä en ota sitä asiaa mitenkään ihan supervakavasti, jos jotain virheitä tulee tehtyä ja mä erottaisin muutenkin niin kuin retkeilysuunnistamisen kilpasuunnistamisesta niin kuin ihan selkeästi, että ei yleensä ole niin kiire, että nyt ihan täysin suorinta reittiä tarvitsisi mennä, että mieluummin menee sitten niitä jotain selkeitä maamerkkejä hyväksi käyttäen ja näin. Mun mielestä noilla elektronisilla välineillä on ihan ok niin kuin aloittaa, niinhän mä itsekin olen tehnyt, mutta suosittelen lämpimästi etenkin sitä kartanlukutaitoa ja sitä maaston muotojen ymmärtämisen taitoa ja sitä niin kuin harjoittelua, että sitten niin kuin tulee aidosti se ymmärrys siitä maastosta ja liikkumisesta, että pitäisin sitä niin kuin erittäin tärkeänä. Satunnaisimmat retkeilijät tietysti mieluummin suunnistaa noilla puhelimilla ja kepseillä, mutta niissä on omat heikkoutensa, mitä sitten taas karttapelillä liikkuessa ei ole. Tämmöistä tällä kertaa palataan siihen suunnistusharjoitukseen tässä sitten lähitulevaisuudessa ja katsotaan mitä siitä tulee. Kiitoksia mielenkiinnosta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!